Australian urheiluperinteet ja erityisesti periksi antamaton asenne ovat syvästi juurtuneet maan kulttuuriin. Tämä näkyy vahvasti myös Australian ensimmäisessä pelissä, vaikkakin se päättyi 1-3 tappion Chilelle. Tappiosta huolimatta avausottelu antoi Australian nuorelle joukkueelle arvokasta kokemusta. Rajun sukupolven vaihdoksen läpikäynyt joukkue ei aio parkkeerata bussia oman maalin eteen, vaan pyrkii pelaamaan viihdyttävää futista myös Hollantia vastaan. It really shows Australia's come a long way over the past few months. We're really trying to play football and dominate games. We really want to try to start playing great football that people enjoy watching and look forward to watching us every game. Vaikka joukkueen päävalmentaja Ange Postecoglou haluaa joukkueen pelaavan kunnianhimoisesti maailman huippujoukkueiden tapaan, lepäävät joukkueen saumat ainakin Hollantia vastaan vastaiskuissa. Loistava pääpelaaja Tim Cahill on parhaimmillaan, jos laiturit pystyvät toimittamaan hänelle laadukkaita keskityksiä. Hollanti tarjoaa Australialle loistavan mittarin joukkueen todellisesta tasosta. As I said right at the outset, we're here to measure ourselves against the best, and we won't be cowering away. We'll take the game to them, and we'll try and play as we did in the last 70 minutes against Chile, and hopefully show even against the very best that we can play our football. Edellisissä kohtaamisissa Australia on aiheuttanut Hollannille vaikeuksia. Joukkue ei ole kärsinyt tappiota oransseille viimeiseen 3 otteluun, ja näiden pelien joukossa on myös sensaatiomainen voitto vuodelta 2008. Olla nuorelle joukkueelle mahdollista. Arjen Robbenin ja Robbie van Persien johdolla oranssit kaatoivat hallitsevan Euroopan ja maailmanmestarin Espanjan 5-1. Ik heb prachtige beelden teruggezien van het feest over heel de wereld. En dat maakt me heel blij. Daar ben ik erg trots op. Maar goed, wij moeten door. We hebben 1 wedstrijd gespeeld. Fantastische start geweest. Maar het zijn maar 3 punten. Dus we hebben er nog 3 nodig om door te gaan. Voitto Australiasta ja Hollanti etenee lähes varmasti jatkoon. Avauspelin suvereeni esitys on tehnyt joukkueesta entistä yhtenäisemmän, ja tällä hetkellä kaikki vaikuttaa olevan hollantilaisella kunnossa aina pelitavasta valmentajan kunnioitukseen. Wij voelen ook wat hij bedoelt. En als je die connectie hebt met je trainer, en dan bedoel ik niet alleen ikzelf, maar het hele team en de staf en iedereen eromheen, dan is dat zeker een pluspunt. Nyt Hollanti punnitaan kunnolla, kuinka se saa systeemissä toimimaan ennakkoon huomattavasti heikompaa Australiaa vastaan. Vielä ennen turnausta Hollannilta ei odotettu juuri mitään, mutta nyt joukkue on koko maailman suurennuslasin alla. Mielenkiintoista on myös nähdä, palaako Van Gaal ottelussa hänelle tuttuun 4-3-3 muodostelmaan vai luottaako hän edelleen 5 puolustajan linjaan kuten avausottelussa.